Moi Karoliina. Moikka Juha. Sä oot Raisiossa hommissa. Kyllä, ikäihmisten palveluissa Raision kaupungilla. Joo, ja nyt ollaan tukialusseminaarissa täällä ja sä oot tullut tänne kertomaan yhteistyöstä Turun ammattikorkeakoulun ja tukialusprojekteissa. Onko niistä jotain iloa? No on iloa, ja itse asiassa aion tuossa esityksessäkin ottaa esille sen, että vaikka tämä on opiskelijoille totta kai tosi hyödyllinen, he pääsee siihen aitoon oppimisympäristöön tekemään töitä, mutta kyllä tämä toimeksiantajalle on erittäin hyödykästä, koska tulee tehtyä tavallaan 200% se työ, minkä olisi kuitenkin tehnyt. Et meilläkin Raisiossa nämä tukialusprojektit on ollut semmoisia, että ne aiheet ja toimeksiannot on ollut semmoisia, mitkä olisi kuitenkin ollut mun ja muiden työntekijöiden tehtävänä, mutta sitten kun ollaan saatu siihen se tukialusprojektiryhmä mukaan, niin ne työt tulee tehtyä paremmin, laadukkaammin ja uusilla ideoilla, koska niillä opiskelijoilla on se uusin tieto täältä koulun penkiltä ja he tulee niin kuin sinne meidän organisaation ulkopuolelta. Tukialuksen panos näkyy nyt siellä teidän organisaatioiden nimissäkin jossakin. Kyllä. Missä se näkyy? No esimerkiksi tämä mun toimipiste ikäihmisten neuvonta- ja palveluohjaus Hulvelan Helmi, niin se nimi on 2010 vuoden tukialusryhmän keksimä. Ja sitten kun tehdään yhteistyötä Ruskon kanssa ja Ruskolle perustettiin 2011 toimipiste, niin se tuli myöskin sitten sieltä, eli siellä on Maunun Helmi käytössä. Sekin tuli opiskelijoilta. Kyllä. Hei, kiitos sulle. Kiitoksia.